Seinä johti junaan tulleiden matkustajien liput. Sos. Noin, ole hyvä. Noin, kiitoksia teille. Tämä on Pendolino-juna Helsinkiin. Seuraava pysähdyspaikkamme on Tampere. Junassa on ravintola. Hyvää matkaa. Bästa passagerare. Det här är Pendolino, tåget till Helsingfors. Vi stannar följande gång i Tammerfors. I tåget finns en restaurang. Trevlig resa. Ladies and gentlemen, this is a Pendolino train to Helsinki. Our following stop is at Tampere. There is a restaurant car in the train. Have a pleasant journey.